Hei ja tervetuloa Bridging L2 with Working Life -opetusvideon pariin. Tässä osassa suomi toisena kielenä opiskelija harjoittelee täyttämään tapaturmailmoituksen päiväkodissa. Mutta nyt itse tapaukseen. Elsa leikkii ja kiipeilee päiväkodin pihalla. Jos tapaturma sattuu, tapahtumasta on tehtävä tapaturmailmoitus. Tätä varten tarvitaan esimerkiksi seuraavanlaisia tietoja tapauksesta. Kuka loukkaantui? Milloin vahinko sattui? Tarvitsemme tietoa tapahtumapäivästä ja kellon ajasta. Missä vahinko sattui? Tapahtuiko se sisätiloissa vai ulkona? Keinussa? Liukumäessä tai kiipeilytelineessä? Mitä lapselle tapahtui? Putosiko hän? Liukastui? Vai tapahtuiko hänelle jotain muuta? Millaisen vahingon lapsi sai? Haavan? Loukkasi nilkan? Vai sattuiko hänelle jotain muuta? Miten lasta hoidettiin? Saiko hän ensiapua? Tiedotettiinko vanhempia asiasta? Sitten opiskelija täyttää ilmoituksen. Hän kirjoittaa lapsen henkilötiedot, nimen ja syntymäpäivän taikka henkilötunnuksen. Seuraavaksi opiskelija täyttää tapaturman tiedot. Päivän ja ajankohdan, vahingon, paikan, kuvaa tapahtuman ja merkitsee, saiko lapsi ensiapua. Sen jälkeen opiskelija kirjoittaa, onko vanhempia informoitu asiassa, ja jos niin, miten, ja kuka heitä tiedotti. Hän kirjoittaa vanhemman nimen, ilmoitusajankohdan ja kaikki tarvittavat lisätiedot. Hän lisää vielä vastuullisen työntekijän nimen ja mahdolliset muut osapuolet sekä jatkotoimenpiteet. Lopuksi hän kirjoittaa päiväyksen ja allekirjoittaa raportin. Toivottavasti tämä video antaa vinkkejä siihen, miten tapaturmasta voi raportoida ja auttaa ja kannustaa opiskelijaa täyttämään ilmoituksen tapaturman sattuessa.